Se oli varmaan mun niin kuin, pahin epäonnistuminen, että kun se oli niin kiivasta se uutistahti. Ja tietysti myös siis niin kuin toimittajallehan se on jännittävää ja kiinnostavaa se uutinen. Niin siinä tilanteessa tavallaan se sellainen niin kuin oman ajan ottaminen oli lähes mahdotonta ja se oli tosi väsyttävää tietysti välillä. Tervetuloa Siksi Viestintä-podcastin pariin. Keskustelemme vieraittemme kanssa viestinnän ajankohtaisista ilmiöistä ja vaikuttavasta viestinnästä. Procom viestinnän ammattilaisten tuottamaa podcastia luotsamme me, Jarno Forssell, Tiina Tikander. Puhetta, yhteistä ajattelua ja uusia näkemyksiä viestinnästä tarvitaan. Siksi viestintä. Siksi Viestintä-podcastin ensimmäisen jakson vieraana meillä on Laura Saarikoski, jolla on yli 20-vuotinen ura journalismissa Suomessa ja USAssa. Hän on toiminut Helsingin Sanomissa muun muassa politiikan toimittajana, feature-toimituksen esihenkilönä, 2 otteeseen USA:n kirjeenvaihtajana ja viimeksi toimituspäällikkönä ja syventävien sisältöjen päätoimittajana. Viime lukuvuoden Laura toimi Tampereen journalistiikan työelämäprofessorina. Ja toukokuussa hän aloitti Helsingin Sanomain säätiön yliasiamiehenä ja toimitusjohtajana. Tervetuloa Siksi Viestintä-podcastiin, Laura. Kiitos paljon, hauska olla täällä. Mennään heti alkuun tähän Hesarin säätiöön. Mitä säätiö tekee ja mikä sun rooli on siinä? No Hesarin säätiö perustettiin 20 vuotta sitten tukemaan sananvapautta, laatujournalismia, medialukutaitoa. Se rahoittaa myös viestinnän tutkimusta. Mutta silloin tilanne oli se, että journalismi ja media oli vahvoja ja mediatutkimus oli aika heikkoa. Ja nyt tilanne on kääntynyt 20 vuodessa aivan toisinpäin. Eli tällä hetkellä siis journalismia ja mediaa uhkaa niin kuin teknologiset, taloudelliset, turvallisuuspoliittiset haasteet, kun taas mediatutkimus on aika vahvaa. Joten mun strategian ytimessä on nyt kääntää katse siihen journalismiin ja journalismin pelastamiseen. Mitkä on niitä tapoja, joilla säätiö voisi auttaa suomalaista journalismia selviämään tästä myllerryksestä? Ja tähän mä haen laajasti ideoita sekä toimittajilta, akatemiasta että keneltä tahansa. Millä tavoin me autetaan suomalaista journalismia eteenpäin? No yksi tapa tässä ilmeisesti on se, että kun te aloitette toukokuussa tämmöiset yleiset keskustelutilaisuudet tuolla Merkkimuseossa, niin teillä oli yhtenä teemana muun muassa paikallismedioiden vaikea tilanne. Ne on tosiaan, niin kuin sanoit, niin aika huonossa hapessa ja on vaarana, että Suomeenkin tulee tämmöisiä uutiserämaita, jolloin tietyllä alueella ei ole paikallista mediaa lainkaan. Miten tällaista kehitystä voitaisiin estää? No mä oon itse henkilökohtaisesti nähnyt Yhdysvalloissa, kun on paljon siellä kiertänyt, kuinka nimenomaan se paikallismedian romahtaminen jo kauan sitten on johtanut tilanteeseen, jossa ihmiset ei enää, tavalliset amerikkalaiset ei enää niin kuin luota mediaan, kokee median kaukaiseksi, elitistiseksi ja sitten sen seurauksena alkaa itse asiassa uskoa, mitä internetissä sanotaan. Ja tällähän on ollut Yhdysvalloissa niin kuin erittäin dramaattisia seurauksia demokratialle, jotka kiteytyy vaikkapa siihen, että niin tuhannet Trumpin kannattajat uskoivat vaalit 2020 varastetuiksi, että ryntäsivät kongressirakennukseen ja yrittivät jopa tappaa kansanedustajia. Tämä on se, mistä me puhutaan, kun me puhutaan niin kuin demokratian kriisistä ja väärän tiedon leviämisestä. Nyt Suomessahan me ei tietenkään eikä onneksi olla mitenkään lähellä tätä tilannetta. Meillä on Yleisradio, joka edelleen palvelee niin kuin koko Suomessa ilmaiseksi ihmisiä ja tuottaa laadukasta tietoa. Mutta meillä on edessä kyllä tilanne, jossa monilla syrjäseuduilla, kun paikallislehdet kuolevat tulevina vuosina yhä enemmän, niin syntyy näitä tällaisia infotyhjöitä, jonne sitten jää niin kuin vähän heikentynyt Yleisradio ja paikalliset someämyrit, jolloin me aletaan olla tilanteessa, jossa herää kysymys, löytävätkö suomalaiset näillä paikkakunnilla enää niin kuin mitään itseään koskettavaa sisältöä. Ja mitä tämä tekee ylipäänsä sille, miten he kokevat, että niin kuin heitä edustetaan mediassa, näkyykö he mediassa, niin kuin ovatko he toimijoita demokratiassa. Ja tämä on minusta niin kuin erittäin vaarallinen tie, johon mä en haluaisi, että Suomi joutuu, koska sitten se johtaa niihin sellaisiin infosiiloihin ja siihen, että ihmiset alkaa elämään tavallaan niin kuin rinnakkaisissa todellisuuksissa, jossa heillä on myös rinnakkaiset faktat. Se on Suomen kaltaiselle maalle, joka kuitenkin on niin kuin tässä Venäjän naapurina, jossa yhtenäisyys on erittäin tärkeää, niin se on meille niin kuin monin tavoin vaarallista. Eli tähän te lähdette nyt hakemaan säätiössä ratkaisuja. Miten estää tämmöinen kehitys? No se on yksi idea, mihin mä haen ratkaisuja. Eli meillähän on pari kertaa vuodessa apurahahaku seuraavaan syksyllä. Se on meidän juhlavuoden apurahahaku. Se on todennäköisesti jollakin tavalla tekoälyteemainen. Tätä ei ole vielä päätetty. Sitten me rahoitetaan toimittajien koulutusta ja jatkokoulutusta ulkomailla huippuyliopistoissa.
Ja ikävä kyllä mä joudun myös panemaan sen stipendiohjelman aika lailla uusiksi, koska maailmantilanteen takia niin säätiö on joutunut vetäytymään Fudanista Kiinasta. Me ollaan jouduttu vetäytymään Pietarin yliopistosta Venäjältä ja viimeksi me ollaan jouduttu vetäytymään Wilson Centeristä Washington DC:stä, kun Trump sulki sen keväällä. Eli jos joku olisi sanonut mulle 5 vuotta sitten, että säätiö joutuu tavallaan panemaan pillit pussiin sekä Kiinassa, Venäjällä että Yhdysvalloissa, mä en olisi ikinä uskonut sitä. Meille toki jää Yhdysvaltoihin monta hyvää ohjelmaa. Meillä on Oxford, meillä on Freie Universität, mutta mä juuri tänään olin lounaalla erään ihmisen kanssa, jossa mä mietin, että eihän me voida suomalaiset toimittajat ajatella niin, tai suomalainen media, että koska Kiinassa tilanne on mikä on, niin meidän ei täytyisi sitä ymmärtää. Eli mun haaste on nyt löytää paitsi Eurooppaan, niin myös Kaakkois-Aasiaan sellaisia ohjelmia, joissa sitten suomalaiset toimittajat voisivat oppia Kiinasta ja Kiinan vaikutusvallan kasvusta. Ja sitten tämän lisäksi me rahoitetaan kaikenlaisia innovaatiopalkintoja. Me jaettiin uutisraivaaja-palkinto tuossa kesäkuussa tällaisille startup-innovaatioille, jotka kehittelee niin kuin journalismiin uusia ratkaisuja. Ja sitten meillä on erilaisia muita kilpailuja ja tapahtumia, joita sitten alkaa tässä syksyllä rullata. Mielenkiintoista kuulla. Joo, mutta jos mennään Laura sun uraan ja niihin kaikkiin kokemuksiin ja oppeihin, mulla oli valtava lista, kun mä luettelin tuohon alkuun, että mitä kaikkea sun uralle on mahtunut, niin lopetit työs Hesarin päätoimittajana viime vuoden syksyllä. Keväällä itse asiassa, mutta joo. Keväällä, joo, sori. Miten se on sitten muuttanut sun arkista elämääsi? Arkista elämää? No se on muuttanut arkista elämää tietysti aivan valtavasti, koska mä olin Hesarin johdossa siis 2019 alusta 2024 kevääseen. Olin uutisista vastaavana toimituspäällikkönä nimenomaan läpi koronan ja läpi Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan ja sitten syventävien sisältöjen päätoimittajana siitä pari viimeistä vuotta. Ja näähän oli uutismielessä siis valtavan intensiivisiä vuosia. Koronan aikaan Hesari taisi tehdä vuonna 2020 joka päivä keskimäärin 15 juttua koronasta. Eli se uutisseuranta alkoi heti, kun mä heräsin 6 jälkeen. Mä tsekkasin KV-sivusta, mä tsekkasin muun median, mä katsoin mitä on tapahtumassa. Sitten tuli päivän uutiskokoukset, niiden vetäminen. Sitten oli toimituksen järjestäminen tietysti ihan uusiin tiimeihin. Sitten oli koko toimituksen siirtäminen etätöihin ja ylipäänsä sitten ihmisten niin kuin henkisestä niin kuin jaksamisesta huolehtiminen tai ainakin siitä yrittäminen huolehtia. Ja samoin Ukrainan sodan aikana meillähän oli perustettu jo tällainen niin kuin kriisitiimi ennen kuin Venäjä hyökkäsi, koska me nähtiin, että se on niin lähellä se hyökkäys. Eli nämä oli tällaisia erittäin ympäripyöreitä päiviä, jotka oli siis täynnä niin kuin uutiskokouksia ja juttujen lukemista ja uusien tuotteiden perustamista myös samaan aikaan, koska median käyttötavat muuttuu niin paljon, että esimerkiksi mä olin vastuussa silloin tällaisesta audioprojektista ja myös HS Vision ja HS Turun ja HS Ympäristön perustamisesta. Ja mä näytin tuossa Tampereen yliopiston journalistiopiskelijoille, mä näytin tuossa toukokuussa, keväällä mun viime vuoden kalenteria ihan vain yhtä viikkoa, jossa oli 55 kokousta, joka ei ollut mitenkään poikkeuksellinen viikko edes. Mä en tietenkään ehtinyt niihin kaikkiin 55 kokoukseen, mutta tämän jälkeen se, että siirtyy ensin työelämäprofessoriksi ja nyt säätiöön, niin sehän on antanut valtavasti sellaista happea, kykyä ajatella ja katsoa niin kuin asioita ulkoa päin. Ja se tekee varmaan kelle tahansa, joka on ollut sellaisessa uutistyön myllerryksessä niin monta vuotta, niin aivoille niin kuin tosi hyvää. Lisin syklissä sä et suojellut omaa aikaasi. Joo, se oli varmaan mun niin kuin, pahin epäonnistuminen, että kun se oli niin kiivasta se uutistahti. Ja tietysti myös siis niin kuin toimittajallehan se on jännittävää ja kiinnostavaa se uutinen. Niin siinä tilanteessa tavallaan se sellainen niin kuin oman ajan ottaminen oli lähes mahdotonta ja se oli tosi väsyttävää tietysti välillä. Onko sulla muuten sun työuran aikana ollut sellaisia vaiheita, jolloin sä olisit voinut ottaa aikaa itsellesi, jotain välivuosia tai muita? No mä olin itse asiassa HS-säätiön stipendiaattina Reuters-instituutissa Oxfordissa 2011-2012 ja se oli valtavan niin kuin, hienoa aikaa juuri sen takia, että kävin siellä paljon muilla kuin niillä journalismiluennoilla, eli esimerkiksi Richard Servisin Venäjän historian luennoilla ja sitten Tariq Ramadanin islamin opissa. Ja se oli erittäin kiinnostavaa yleissivistävää,
koska mä siirryin työelämään 20-vuotiaana, eli en ollut yliopistolla niin kuin tekemässä sitä kaikkea ihanaa turhaa tai sitä sellaista ihania sivuaine opintoja, mitä pitäisi kuulua jokaisen opiskelijan arkeen. Joo. No itse asiassa siellä Oxfordin yliopiston Reuters-instituutissa sä teit semmoisen tutkielman, joka liittyy digitaalisen toimituksen johtamiseen, ja otsikkona oli kissojen paimentaminen, eli herding the cats. Ja siinä annettiin vinkkejä siitä, että miten tämä digitaalinen siirtymä voidaan tehdä, mutta annettiin vinkkejä myös toimituksen johtajalle. Ja yksi vinkki niistä, itse asiassa viimeinen vinkki oli, tiedä milloin lopettaa, kyseessä on työ, ei elämä. Tuliko tämä vaihe sulle silloin vuosi sitten keväällä, kun sä lopetit työssä päätoimittajana? No kyllä ja ei, siis kyllä siinä mielessä, että silloin kun Hesarissa oli organisaatio-uudistus ja tämä syventävä linja niin kuin erillisenä lopetettiin, niin silloin mä päätin, että nyt on aika niin kuin tehdä jotain muuta, koska olin ollut Hesarissa niin pitkään. Mutta ei siinä mielessä, että kyllähän toimittajan työ, eihän ihminen, en mä lopettanut olemasta toimittaja siirtyessäni muualle, vaan mähän edelleen kirjoitan kolumneja ja kommentoin ja istun tässäkin podissa täällä. Eli kyllähän se toimittajan identiteetti säilyy ihmisessä, vaikka hän ei olisi enää jossain tietyssä roolissa, jossain tietyssä työpaikassa. Että se on se sellainen tapa katsoa maailmaa, jatkuvasti bongailla niin kuin uusia ilmiöitä, miettiä, että hei, tosta saisi hyvän jutun. Ja sitten se on myös sellaista tiettyä niin kuin peruskriittisyyttä ja sellaista niin kuin halua ymmärtää asioita paremmin. Että ehkä mä uskon tuohon, että se on työ, ei elämä. Se on mun mielestä ihan hyvä ohjenuora kaikille toimittajille ja ihmisille, jotka tekee intensiivistä työtä, pitää huolta siitä työn ulkopuolisesta elämästä. Mutta sitten samaan aikaan, kyllä mä oon siinä mielessä vähän eri mieltä, että mun mielestä toimittajan työn suola on juuri se, että se ei ole pelkästään työtä. Se on kuitenkin myös intohimo ja se on jännittävää ja se on hauskaa ja se on merkityksellistä. Ja nämä asiathan saavat jaksamaan juuri sitä 55 kokousta viikossa, koska se on niin valtavan kiinnostavaa. Se on elämäntapa myös. Kyllä. Sä tuossa kuvailitkin, että minkälainen ihminen pärjää siinä toimitustyössä, mutta minkälainen ihminen pärjää sitten siinä toimituksen johdossa, siinä esimiesroolissa, pomona? No toimituksen johtoryhmäläisiähän on hyvin erilaisia ja se on tosi hyvä niin. Toimittajathan lähtökohtaisesti yleensä arvostaa pomossa niitä asioita, joita he arvostavat itsessäänkin, eli arvostavat niin kuin vahvaa journalistista osaamista ja ammattitaitoa. Mutta toimituksen johtoonhan tarvitaan nykyään, kun media on sellaisessa muutoksessa kuin se on, niin tarvitaan ihmisiä, joilla on bisnesosaamista, jolla on niin kuin vahvaa tekoälyosaamista, jolla on vahvaa visuaalista osaamista ja niin poispäin. Eli ei ole olemassa niin kuin yhtä muottia, luojan kiitos, toimituksen pomoa, koska ei ole myöskään yhtä muottia toimittajia. Mutta se sellainen tärkeä taito siinä on tietysti se, että kun toimittajat ovat aina kiinnostuneet siitä substanssista, siitä omasta jutustaan, sen oman juttunsa parantamisesta, niin sen pomonhan tehtävä on tavallaan niin kuin ottaa askel taaksepäin ja olla se yleisön edustaja, joka katsoo sitä juttua niin, että onko se niin kuin ymmärrettävä, onko se kiinnostava, onko se oikeudenmukainen, onko sen ajoitus oikea, onko se niin kuin, kun se julkaistaan, niin millaisen reaktion se saa aikaiseksi yleisössä. Eli tavallaan toimituksen pomon tehtävä on aina ottaa tietynlainen lintuperspektiivi. Ja sitten samaan aikaan nykyään, kun mietitään taloudellisia haasteita, missä media on, niin sen toimituksen johdon on nähtävä sinne konepellin alle. Eli sen on ymmärrettävä, mikä on se kohdeyleisö, onko tämä juttu, onko tällainen journalismi sitä, mitä yleisö arvostaa, josta yleisö on valmis maksamaan, varsinkin yksityisessä mediassa. Eli tavallaan se on valtavan kiehtovaa sen takia, koska siinä roolissa yhdistyy niin kuin se business siihen niin kuin journalismin vahvaan osaamiseen. Ja nyt Suomessahan ei oikeastaan ole sellaisia kouluja, jotka kouluttaa tällaista niin kuin nykyistä median bisnesjohtoa. Ja tämä on yksi sellainen asia, mille säätiökin ehkä voi tehdä jotain, jos löytyisi Suomesta, ulkomailta jotain koulutusta, jossa nämä yhdistyy. Meillä on stipendiohjelma New Yorkin City Universityssä, jossa koulutetaan niin kuin pomoasemassa olevia toimittajia siihen bisnespuoleen, mutta se on vain yhdelle ihmiselle vuodessa ja mun mielestä tämä on sellaista oppia, mitä kernaasti soisin niin kuin useammankin Suomessa saavan. Joo. Miten sitten, kun sä oot edennyt kirjoittavasta toimittajasta tämmöiseen päätoimittajarooliin, niin mitä se on sulta edellyttänyt?
No se edellyttää varmaan sellaista tietynlaista niin kuin kypsyyttä sen suhteen, että osaa niin kuin arvostaa ja motivoida niitä toimittajia, jotka on hyvin usein niin kuin luovia ja intohimoisia ihmisiä, mutta joiden katse ymmärrettävästi on hyvin vahvasti siinä, mitä itse tekee. Eli pitää tavallaan osata arvostaa ja motivoida, mutta sitten samaan aikaan olla tarpeeksi vaativa ja kriittinen sen yleisön puolesta. Ja sitten samalla olla niin kuin rohkea ja käyttää sitä sananvapautta, mitä meillä Suomessa on. Eli miettiä, että mitkä on sellaisia oikeasti relevantteja asioita tässä ajassa, eikä vaan sellaisia, joita tehdään niin kuin jollakin tavalla sen takia, että ihmiset tykkää lukea niitä tai ne on mukavia tai ne tuo paljon klikkejä. Mikä on niin kuin aidosti merkittävää journalismia? Ja tämähän ei ole tietenkään kovin helppoa, varsinkaan silloin, jos on joku kiihkeä uutistapahtuma, joka vie mukanaan. Mutta että on pakko pystyä astumaan askel sivuun siitä rullasta ja miettimään joka päivä, että tehdäänkö me oikeasti niin kuin niitä oikeita asioita. No miten sä sitten pystyt hallitsemaan sitä kiirettä? Että itse asiassa kuuntelen, että sä elät sitä kiirettä ja se on se, niin kuin se työn suola, mutta sitten kuitenkin se, että se uudistuminen vaatii myös aikaa ja sitä pysähtymistä. Niin minkälaisia vinkkejä sä antaisit meidän kuulijoille, jotka on esimerkiksi viestintätiimien vetäjiä, että millä pystyy uudistumaan ja millä niin kuin taltuttaa sitä valtavaa kiirettä ja sitä ajanvirtaa ja hyökyä, mikä on käynnissä? No mä neuvoisin ehkä, että niin vaikeaa kuin se onkin, niin täytyy myös ajatella arjessa sitä, että mitä itse niistä työprosesseista tai projekteista saa ja miten kehittyy. Eli mä tarkoitan sitä, että ei voi vaan työssä antaa ja antaa ja antaa, vaan pitää myös miettiä sitä niin kuin omaa pääomaa ja sen oman pääoman kehittymistä. Ja tätähän voi tehdä monella tavalla. Se voi olla opiskelua, se voi olla niin kuin kiinnostavien podien kuuntelua, se voi olla lukemista, se voi olla ihmisten tapaamista, se voi olla vaikka joku sivutoiminen työ tai harrastus tai opiskelu. Mutta täytyy ajatella niin, että jokainen projekti tai jokainen vuosi tuo myös siihen omaan palettiin asioita, jotka sitten on niin kuin, vähän niin kuin työkalupakissa käytettävissä myös seuraavina vuosina uusissa projekteissa. Eli ei voi vaan ajatella niin, että kaikki on omasta selkänahasta tai aivoista, vaan täytyy myös ajatella niin, että saa asioita siitä työstä. Ja meidän työhän on luovaa ja kiinnostavaa ja yleensähän siitä myös saa asioita ja yhdet kontaktit tai projektit yleensä johtavat seuraaviin, mutta kannattaa myös pysähtyä niiden äärelle ja niin kuin tiedostaa se ja miettiä, että hei, tämä on sellainen asia, mistä mä ehkä haluankin oppia hieman enemmän, koska pystyn käyttämään sitä sitten taas seuraavana vuonna hyväkseni. Ja mulle itselleni oli hirveän mielekästä esimerkiksi tuolla Tampereella työelämäproffana, kun aloin vetää Pekka Abrahamssonin kanssa tätä tekoälytoimitushanketta, koska mä ajattelin silloin vuosi sitten kesällä, että mun on niin kuin otettava tämä tekoäly nyt jollakin tavalla haltuun. Että on aivan yhtä iso asia kuin internet oli 90-luvulla ja tällä kertaa mä tiedän tässä uudessa roolissani, että säätiö pystyy vaikuttamaan siihen, miten niin kuin suomalaiset toimittajat oppii tekoälyä. Me pystytään niin kuin vaikuttamaan niihin asioihin, niin mun täytyy ensin ymmärtää, että millä kaikilla tavoilla se tulee muuttamaan mediaa, jotta mä pystyisin keksimään, että miten niin kuin auttaa journalismia ja mediaa tässä. Ja sehän on ollut valtavan jännittävää ja kiinnostavaa yhtäkkiä niin kuin ymmärtää siitä vähän enemmän. No sä nostitkin esille just tässä tekoälyn, nostit esille internetin silloin 90-luvulta lähtien. Sä oot tosiaan ollut näköalapaikalla tässä koko 2000-luvun Hesarissa seuraamassa suomalaisen median kehitystä ja muuttumista. Niin mitkä on ne keskeisimmät muutokset, mitä tänä aikana on tapahtunut? Liittyykö ne tähän teknologiseen puoleen? No tietysti silloin 90-luvulla se, ja vielä 2000-luvulle pitkälle, niin sehän liittyi siis siihen valtavaan murrokseen, että siirryttiin niin kuin tuolla lehdistöpuolella niin kuin printistä digitalisaatioon ja someen, joka tietysti muutti koko sen niin kuin yleisön median käyttötavan, mikä on journalismin ääni. Eli ei enää olla sellainen institutionaalinen ääni, vaan tällainen henkilökohtainen ääni. Ja sitten tietysti siihen päälle tuli tämä, että miten löytää liiketoiminta sen takaa, eli miten saadaan digistä rahaa. Ja sehän on nyt onneksi
isoilla suomalaisilla medioilla ollut hallussa ja olikin 10 vuotta, eli tavallaan me ollaan siinä mielessä niin kuin hyvässä tilanteessa. Nyt sen päälle tulee tämä tekoälymurros, joka on vasta aivan alussa, joka tarjoaa sitten niin kuin aivan omat haasteensa just siinä tilanteessa, että jos te mietitte, että hyvin pian ihmiset tilaavat sitä tekoälysovellusta, vaikkapa Cloudea tai ChatGPT tai mitä tahansa, pyytävät siltä ne uutiset, eivätkä enää välttämättä käy siellä niissä uutissovelluksissa lainkaan, joka taas niin kuin on haaste sille ansaintalogiikalle. Tämä on tosi iso murros. Sitten siihen liittyy tietysti myös se vaara, että tekoäly saattaa sieltä poimia lähteitä, jotka ei ole luotettavia, eli tavallaan se uutiskooste ei enää olekaan Hesarin tai Ylen tai Iltalehden, vaan se onkin yhtäkkiä jotain, mitä on löytynyt vaikkapa Redditistä. Sitten toinen sellainen tosi iso asia on se, että kun mä tulin alalle, niin kun kirjallisuutta ja kirjoitettua tekstiä arvostettiin. Mä olin nimenomaan sunnuntai-toimituksen ja vähän aikaa myös Kuukausliitteen pomo, jossa tavallaan käytettiin hirveän paljon aikaa siihen tekstin ja lauseen hiomiseen ja rytmiin. Eli tavallaan ajateltiin myös sitä journalismia vähän niin kuin taiteena. Nythän on puhuttu jo vuosia vähän sellaisesta niin kuin tekstin jälkeisestä ajasta, joka ei tietenkään ole ihan totta. Kyllä edelleen ihmiset lukee. Mutta me nähdään toimituksen analytiikasta ihan reaaliaikaisesti, kuinka moni pitkä juttu jää kesken ja kuinka nuoremmat lukee yhä vähemmän. Eli tässä on myös tämä siirtymä niin kuin tekstin jälkeiseen aikaan ja kohti audiota ja kohti videota. Ja 2019, kun mä kävin Piilaaksossa, niin siellä Snapissa sellainen kehityspomo sanoi meille, että eihän kukaan kalifornialainen yliopisto-opiskelija enää lue 10 sivua tekstiä. Ja meitä silloin 2019 suoraan sanottuna vähän nauratti tämä. Eipä naurata mua enää. Kun mä katson miten omat lapseni, teini-ikäiset lapseni käyttää mediaa, niin kyllä se tosi paljon enemmän on sitä YouTubea ja TikTokia kuin mitään kirjallisia lähteitä. Onko tämä asia, mistä pitäisi olla huolissa? Mitä se tekee meidän keskittymiskyvylle ja asioiden syvälliselle omaksumiskyvylle se, että ihmisillä ei ole kärsivällisyyttä lukea pitkiä tekstejä? No kaikestahan voi aina olla huolissaan jokaisesta vallankumouksesta ja jokaisesta teknologisesta harppauksesta. Tässä maailmanhistoriassa on oltu huolissaan ja aika usein syystä. Mutta sitten samaan aikaan mä jotenkin ajattelisin niin, että sen sijaan, että me käytämme aikamme olemalla huolissaan, niin meidän täytyisi myös niin kuin löytää niitä tapoja vaikuttaa niihin asioihin jollakin rakentavalla tavalla. Eli jos mä nyt otan esimerkiksi nämä mun teini-ikäiset pojat, niin kun he seuraa sieltä YouTubesta niin sitä Ukrainan sotaa vaikkapa, niin heidän tietonsa ovat itse asiassa tosi niin kuin hyviä. He katsoo amerikkalaisia uutiskanavia YouTubesta ja mä oon ollut oikein yllättynytkin siitä, kuinka niin kuin perillä he on asioista. Eli ei se, että tämä media niin kuin siitä jostakin ajatuksesta, että on nämä perinteiset suomalaiset mediat kohti sitä, että tilataan YouTubesta erilaisia podeja tai uutiskanavia, niin ei sen tarkoita tietenkään pelkästään sitä, että tieto jotenkin fragmentoituisi ja tulisi epäluotettavammaksi, vaan kyllähän silloin myös löytyy uusia muotoja ja osa news-influenssereistahan on niin kuin tosi hyviä ja sitten taas osalla ei ehkä ole aina faktat ihan kohdillaan. Aivan. Tuli mieleen vaan se, että kun mennään koko ajan siihen suuntaan, että uutisia ja uutismaista sisältöä tuottaa esimerkiksi podcast-hostit ja muut. Kuten mekin tässä nyt. Kuten mekin tässä, jotka eivät ole sitoutuneet journalistin ohjeisiin esimerkiksi, tai ehkä muihinkaan viestinnän ohjeisiin, eettisiin ohjeisiin, niin minkälaisen haasteen se taas tuo sisällön uskottavuudelle? No kyllähän se tuo sen haasteen, että yleisön pitäisi ymmärtää, mikä on journalismin ja niin kuin maksetun sisällön ero. Ja sitähän yleisö, varsinkaan nuoret, ei kovin usein ymmärrä. Meillä on tuolla säätiön pyörittämässä Median museon merkissä tällainen medianäyttely, jossa käydään läpi disinformaatiota ja propagandaa ja näitä salaliittoteorioita. Ja eilen just vedin sellaisen japanilaisen oppilasryhmän sen läpi ja he siellä saivat niin kuin testata omaa ymmärrystään sen suhteen, että onko kissavideot journalismia tai onko
influencerit TikTokissa journalismia. Mikä oikeastaan on journalismia? Et kyllähän mä toivoisin, että suomalaisille lapsille opetettaisiin koulussa se, että journalismi on jotain, mikä perustuu kuitenkin niin kuin tarkistettuihin tietoihin, ja jos ne tiedot on väärin, niin ne on oikaistava journalistin ohjeiden mukaisesti. Sen sijaan eihän mikään velvoita TikTokkaajaa siis niin kuin tarkistamaan tietoja. Hänhän voi sanoa siellä omalla kanavallaan ihan mitä tahansa, mutta silloin se vastuun pitäisi olla sillä kuulijalla, että kuulija ymmärtää, että tämä nyt ei välttämättä ole totta. Ja tämä rajahan on hämärtynyt hirveän paljon viime vuosina, eli me tiedetään kaikki, että eniten klikkauksia, eniten huomiota somessa saa kaikkein niin kuin, kärjistävin sisältö, joka myös herättää kaikkein eniten tunteita. Ja kyllähän se on se, mitä mullekin koko ajan niin kuin somessa eniten tarjotaan. Ja silloin pitäisi ymmärtää, että tämä ei välttämättä ole se koko totuus, että ne, jotka huutaa kovimpaan, ei ole välttämättä enemmistössä eikä välttämättä oikeassa. Jos nuorten tutkimusten mukaan, niin nuorten pääuutismedia on TikTok, niin kun sanoitkin tuossa äsken siitä luotettavuudesta, niin mitä mieltä sä oot tästä asiasta? Mitä tämä sus herättää? No maailma muuttuu ja sittenhän on käyty keskusteluja useita vuosia siitä, että kun TikTok ei ole, niin kuin, se on kuitenkin Kiinan vaikutusvallan piirissä, me ei nähdä sen sisään, me ei nähdä, miten ne algoritmit toimii, että pitääkö suomalaisten median olla siellä mukana vai onko se tavallaan niin kuin hyppäämistä tällaiseen niin kuin, Kiinan kelkkaan. Sitten taas toisaalta, kun mietitään, että se kaikkein tärkein uutiskanava nuorille on se TikTok, niin jolleivat Yle tai Hesari tai muut suomalaiset mediat ole siellä, niin nehän ei ole enää olemassa nuorille. Ja sen takia musta oli ihan fiksua, että Hesarissakin aikanaan tehtiin sellainen ohjeistus, että tavallaan niin kuin voidaan olla TikTokissa, koska se tarjoaa kuitenkin niin kuin niille TikTokissa oleville nuorille myös sitä tarkistettua tietoa, mitä siellä muuten ei välttämättä ole, jolloin tavallaan toivottavasti nuoret myös ymmärtävät, että tiedolla on eroa, ja ymmärtävät, että se, mikä ehkä leviää TikTokissa huhuna, niin he voivat sitten tsekata sen sieltä vaikkapa niin kuin Hesarin TikTok-tililtä tai Ylen TikTok-tililtä. Ootko sä itse TikTokissa? No itse asiassa mun lapset on ja mä seuraan sitä kautta, mutta mä en ole halunnut tietoturvasyistä panna sitä mun omaan kännykkään. Mennään vielä noihin median trendeihin. Puhuttiin tuossa TikTokista ja puhuttiin muusta tämän hetken trendeistä, mutta jos puhutaan sitten sisällöstä, mitä tällä hetkellä kuluttajille mediassa tarjotaan, niin minkä tyyppisistä sisällöistä sun mielestä kuluttajat on kiinnostuneita ja minkälaisista ne on valmiita maksamaan? Tämähän liittyy siis erittäin olennaisesti siihen, että mikä on sen kunkin median kohderyhmä. Eli mä opetin Tampereella myös kannattavaa journalismia, koska ajattelin, että nimenomaan tämän liiketoimintapuolen ja niin kuin bisnespuolen tuominen niihin journalistin opintoihin on asia, mitä ei yleensä Tampereella ole opetettu tähän asti. Ja sitten se on kuitenkin hirveän hyvä jo opiskelijoille ymmärtää, että juttuja yleensä tehdään niin kuin jokin tietty yleisö mielessä ja myös riippuen siitä, missä mediassa on töissä. Eli se ei ole mitään sellaista haulikolla ammuntaa, jossa vaan keksitään, että tehdäänpä tästä juttu, tai ainakaan sen ei pitäisi olla, vaan jokaisella medialla pitäisi olla mietittynä se, että mitä me oikeastaan tehdään, ketä me tavoitellaan, ketä me palvellaan ja millaisilla jutuilla. Tuohon on siis mahdotonta antaa yksiselitteistä vastausta. Mutta jos sä oot vaikka kauppalehdessä töissä, niin kauppalehden yleisöhän on ihmisiä, jotka on kiinnostuneita urasta, sijoituksesta, rahasta, rahan arvon lisäämisestä. Silloin sun täytyy antaa toimittajana heille sellaista asiantuntemusta, joka tavallaan auttaa heitä siinä heidän niin kuin tavoitteessaan vaikkapa sitten niin kuin kasvattaa salkkuaan. Ja silloinhan se tieto on myös niin kuin rahaa ja rahanarvoista tietoa. Sitten jos sä oot uutispuolella, niin sun on tavallaan preikattava uutisia, löydettävä uutisia, kehitettävä suhteita sellaisiin lähteisiin ja sellaisiin uutisiin, mitä muut ei saa ja oltava ensimmäisenä. Se on niin kuin ihan erilaista työtä. Sitten jos olet aikakauslehdessä, vaikkapa naisten lehdessä, niin sun täytyy miettiä, että tavoittelemmeko me, niin kuin nykyään tehdään, tavoittelemmeko me sekä sitä, että pidetään kiinni printin tilaajista, eli vähän vanhemmista ihmisistä, jotka on ehkä lukenut sitä brändiä jo pitkään, vai halutaanko niin kuin nuoria uusia tilaajia, jotka pitää lyhyemmistä jutuista, ehkä enemmän resepteistä, ehkä enemmän vaikkapa treenausjutuista. Eli
tärkein neuvo on aina, että pitää niin kuin tuntea se kohderyhmä ja sitten tietää, että mikä sille kohderyhmälle on niin kuin rahanarvosta ja merkityksellistä sisältöä. Ja tässä siis todella olennaista on erottautuminen. Eli jos teet sellaista journalismia, mitä tehdään Suomessa muutenkin, tai jota vaikka Yle tekee ilmaiseksi, niin se ei ole kovin niin kuin hyvä kannattava journalismin resepti, vaan pitää olla hyvin tarkka siinä, että se mitä tekee on jollakin tavalla erityistä ja se tuo lisäarvoa sille ihmiselle, sille kuulijalle tai katselijalle. Ja tämä tulee korostumaan vielä tulevaisuudessa, koska jos te mietitte sitä, kuinka paljon rutiineja ja rutiininomasta tietoa tekoäly voi tehdä toimituksessa tulevaisuudessa, niin silloin ihmiselle jää ne asiat, joissa tekoäly ei ole hyvä. Ja kyllähän ne asiat on silloin verkostoituminen, ainutlaatuisten lähteiden äärelle pääseminen, eli sellainen tieto, joka ei ole missään internetissä, vaan joka on vaikkapa vain ministerin avustajilla. Luottamuksen saavuttaminen, että ihminen kertoo juuri sinulle ne asiat, eikä kaikille muille. Ja sitten sellainen ihmisen kohtaaminen, kuinka lähestyt ihmistä, kuinka puhut hänelle, kuinka saat häneltä vaikka haastattelun jostakin herkästä asiasta, vaikkapa omaisen kuolemasta, jos se on sellainen asia, mistä olette sopinut. Nämä asiat tulee korostumaan ja sen takia, kun puhutaan koko ajan tekoälystä ja mediasta, niin toki ne tekoälyn tekniset käyttötavat ja niiden taitaminen on tärkeitä ja kuuluu jokaisen toimittajan työkalupalettiin tulevaisuudessa. Mutta samalla tavalla niiden ihmistaitojen parantaminen tulee olemaan täysin olennaista. Ja mä itse nyt Hesarin säätiössä mietinkin, että voidaanko me ehkä järjestää tai löytää sellaista kurssitusta, jossa näissä ihmistaidoissa päästään pidemmälle, koska se tulee olemaan siinä erottautumisessa tosi olennainen asia. No, lukijoita on houkuteltu sisältöjen pariin tällaisilla klikkiotsikoilla ja näissä on ollut ylilyöntejä. Hesari ilmoitti nyt luopuvansa klikkiotsikoista. Mitä sä ajattelet tästä? No, mä itse en ole koskaan pitänyt niistä klikkiotsikoista ja pari vuotta sitten itsekin vedin siellä sellaisen projektin, jossa yritettiin päästä niistä eroon. Siinähän oli sellainen ristiriita tavallaan, että kun vielä pari vuotta sitten, että kun yritettiin kuitenkin saada niin kuin yhä laajempia yleisöjä niille jutuille digissä, niin ne klikkiotsikot oli ehkä toimituksessa se kaikkein helpoin tapa saada lisää silmäpareja vaikkapa somesta niille jutuille. Ja silloin tavallaan se tavoite, että pitää saada mahdollisimman paljon lukijoita, oli ristiriidassa niiden ei-klikkiotsikoita ohjeiden kanssa. Eli tavallaan, jotta ollaan johdonmukaisia, jotta päästään eroon sellaisista heruttavista tai huomiohakuisista klikkiotsikoista, niin silloin täytyy myös muuttaa se tavoite, että yritetään saada mahdollisimman paljon lukijoita. Puhutaan vielä hetki kiinnostavasta asiasta, eli Donald Trumpista. Sä olet tosiaan ollut 2 kertaa USA:n kirjeenvaihtajana ja kirjoitit Trumpin ensimmäisen kauden alkaessa puolisosi Saskan kanssa kirjan Trump, mies kuin Amerikka. Millaisin mielin sä oot nyt ensimmäiset puoli vuotta seurannut tätä Trumpin toista kautta? No vähän silleen here we go again. Tähän on ehkä 2 vastausta. Yksi on se, että tietysti se, mitä hän tekee yliopistoille tai toimittajille tai sananvapaudelle, niin sehän on siis järkyttävää. Se, että esimerkiksi sellaiset välineet, jotka eivät suostu käyttämään Meksikonlahdesta Amerikanlahtea, niin suljetaan pois Valkoisesta talosta. Sehän on ihan tällaista niin kuin autoritäärisen johtajan meininkiä. Tai se, miten hän uhkailee Harvardia tai Columbiaa tai ylipäänsä yliopistoja ja kuinka viisumeja ei enää välttämättä myönnetä sellaisille akateemikoille, jotka tutkii aiheita, joista Trumpin hallinto ei pidä. Niin näähän on kaikki sellaista meininkiä, mitä me ollaan totuttu näkemään vaikkapa niin kuin Valko-Venäjällä, Venäjällä tai Kiinassa eikä suinkaan Yhdysvalloissa. Mulla on tietysti myös henkilökohtaisesti, kun olen asunut Washingtonissa yli 8 vuotta, mulla on paljon ystäviä, joista osa on nyt saanut potkut sit sieltä hallinnosta. Ja sen takia tämä on mulle myös niin kuin henkilökohtaisesti niin kuin surullinen asia. Mutta sitten mä yritän myös pitää yllä siinä mielessä toivoa, että Yhdysvallat on suuri maa. Se on 350 miljoonaa ihmistä, puolet niistä ei ollut samaa mieltä Trumpin valinnasta. Ja siellä on myös paljon vastavoimia. Ja mä tiedän hyvin
paljon Yhdysvalloissa matkustelleena, kuinka monipuolinen se maa on ja kuinka paljon siellä tehdään myös paikallistasolla tärkeitä päätöksiä. Ja mä uskon, että tämäkin on historiassa sellainen vaihe, johon tulee vastavoima. Me ei vielä tiedetä, millaisessa muodossa se vastavoima tulee, kenen kasvot sillä on. Toistaiseksi demokraattien pakka on siis niin kuin todella sekaisin. Mutta mä veikkaan, että niin kuin seuraaviin presidentinvaaleihin mennessä me ollaan jo vähän viisaampia. Ja se, mikä mua kiinnostaa tässä on se, että kun tavallaan Trump siirsi republikaanipuoluetta niin kuin perinteisestä oikeistopuolueesta tällaiseksi niin kuin populistiseksi, enemmän duunaripuolueeksi, niin mikä tulee olemaan se demokraattien vastaus tähän? Eli tavallaan demokraatithan on vanha työväenpuolue, joka on sitten viimeisinä vuosikymmeninä kehittynyt hyvin paljon enemmän tällaiseksi kaupunkilaisten liberaalien ylemmän keskiluokan puolueeksi. Niin millä tavalla demokraatit onnistuvat löytämään itsestään sellaisen viestin, sellaisen politiikan, joka niin kuin vetoaisi taas tavallisiin ihmisiin? Ja tämä on mun mielestä se ydin. Jos he eivät sitä löydä, niin sitten on kyllä niin kuin, heillä on pitkään ongelmia. Mutta Yhdysvallat on dynaaminen maa ja mä luotan siihen, että siellä tapahtuu vielä paljon asioita. Ehkä se kysymys on myös se, että kuinka pitkälle Trump on tämän oman presidenttikautensa aikana valmis viemään nämä tällaiset niin kuin demokratiaa ja vallan kolmijakoa uhkaavat toimet. Eli missä kunnossa se maa on niin kuin seuraaviin vaaleihin mennessä. Mutta en ole vielä todellakaan heittämässä siis hanskoja naulaa Yhdysvaltain suhteen. Että me eurooppalaiset myös, me yleensä ollaan tavattoman kriittisiä hyvin usein, hyvin montaa Yhdysvaltain presidenttiä kohtaan ollaan oltu, koska se järjestelmä siellä on todella niin erilainen ja se kapitalismi on niin kuin alastonta ja raakaa, niin meillä on myös tapa aina lukea niin kuin, Yhdysvalloista ne kaikkein huonoimmat signaalit. Eli tilanne on vakava, mutta mä en vielä usko, että Yhdysvalloista tulee epädemokraattinen maa. No miten sitten eurooppalaiset maat pystyisivät vastustamaan tai torjumaan näitä Trumpin tuomia, esimerkiksi rajoitetaan tutkimusta ja ajattelua, sananvapautta ja mitä tuossa kuvasitkin, niin mitä keinoja meillä on? No nythän esimerkiksi yliopistot on alkanut houkutella sieltä näitä tutkijoita Eurooppaan, just niin kuin, mikä on mun mielestä ihan hyvä idea. Eli tavallaan siellä on akateemista väkeä, joka mielellään viettäisi pari seuraavaa vuotta jossain muualla kuin Yhdysvalloissa, jos he saa tarpeeksi palkkaa. Ja tämä on mun mielestä ihan niin kuin hyvä aloite Euroopalta seisoa omilla jaloillaan. Mutta mä oon sanonut monta kertaa sen, että jos Eurooppa on niin riippuvainen sotilaallisesti Yhdysvalloista kuin se on, niin me tiedetään itse, että talouden riippuvaisuus ja sotilainen riippuvaisuus jostakin toisesta ei ole niin kuin aitoa itsenäisyyttä. Että kyllä meidän pitäisi saada sille oma pakka kasaan, että me pystyttäisiin seisomaan enemmän omilla jaloillamme ja olisi pitänyt saada jo kauan sitten. No hyvä. Me ollaan nyt puhuttu tässä Siksi viestintä-podcastissa muun muassa median murroksesta, sun omista opeista uran varrella ja viimeksi vähän Trumpistakin. Minkä ajatuksen sä haluaisit tähän podcastin loppuun jättää meidän kuulijoille? No ehkä se tiivistyy siihen, mitä mä ajattelin silloin lopettaessani tuolla Tampereen yliopistolla tuolla työelämäprofessorina keväällä. Eli monet journalistiikan opiskelijat nykyään on niin kuin tosi stressaantuneita ja parikymppisinä juuri sen takia, että media-alan niin kuin työpaikkatilanne on niin epävarma. Ja sitten he kokee tietysti ymmärrettävää ahdistusta myös niin kuin ilmastonmuutoksesta, Ukrainan sodasta, ylipäänsä niin kuin maailman epävarmasta tilanteesta. Ja kyllä mä jotenkin haluaisin niin kuin rohkaista nuoria toimittajia edelleen ajattelemaan myös tämän alan hyviä puolia, joka on siis sellaista niin kuin jännitystä, merkityksellisyyttä, heittäytymistä. Tärkeää tällä alalla on kuitenkin se asenne, into ja ahkeruus, ja ne on niitä erottautumisen välineitä. Et henkilökohtaisesti mulle itselleni niin kuin suurin oppi uralla oli ehkä se, kun 22-vuotiaana lähdin silloisen poikaystävän kanssa Yhdysvaltoihin 4 vuodeksi, vähän niin kuin sokkona tietämättä, että mitä siellä aion tehdä. Ja sehän muutti niin kuin kokonaan mun maailmankuvan ja se oli niin kuin valtavan tärkeä 4 vuotta, jotka myös niin kuin opetti mua hyvin paljon niin kuin uskomaan yksilöön ja uskomaan niin kuin ihmisen omiin voimiin ja kykyihin sen sijaan, että meillä on Euroopassa ehkä välillä aina vähän tapana niin kuin voivotella ja toivoa niin kuin järjestelmää yhteiskuntaa.
apuun. Ja en tarkoita nyt tällä, että jokaisen pitäisi lähteä 4 vuodeksi Yhdysvaltoihin tai Balille, eikä se ole mahdollistakaan. Mutta ehkä mä haluaisin rohkaista niin kuin nuoria toimittajia ja ylipäänsä nuoria ihmisiä, että tehkää myös vähemmän varmoja juttuja. Että heittäytykää, ottakaa riskejä silloin, kun teillä ei ole lapsia ja asuntolainaa, että teillä ei ole muita sitovia asioita. Että maailma on avoin ja jokaisesta myös virheestä oppii. Ja niitä virheitä ei kannata liikaa pelätä eikä stressata, varsinkaan parikymppisenä. Ja ehkä niitä rohkeita hyppyjä ja semmoista ennakkoluulottomuutta ja semmoista pellepeloton asennetta tarvitaan ihan jokaisessa meissä, ollaan sitten minkä ikäisiä tahansa, eikö niin? No juuri näin. Sitä on tapana nykyään kutsua resilienssiksi, mutta kyllä sitä voi kutsua mun puolesta ihan vaan niin kuin innoksi ja innostukseksi ja intohimoksi. Laura, sä olit Siksi viestintäpodcastin ensimmäinen vieras. Lämmin kiitos siitä, että tulit tänne minun ja Tiinan jututettavaksi. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos Laura. Kuuntelit Siksi viestintäpodcastia Jarno Forsselin ja Tiina Tikanderin luotsaavan. Kiitos kun vietit aikaasi Procomin uuden podcastin parissa. Mistä aiheesta toivoisit lisää keskustelua ja kenet haluaisit kuulla äänessä? Laita meille viestiä ja palautetta osoitteeseen procom@procom.fi, niin palataan niihin seuraavissa jaksoissa. Siksi viestintä.